Cannot confirm or deny teknisiä ongelmia. It's fine. Ainakin teoriassa. What? Fucking sick! Nailed it! Dem sorcerus. My god. Sure, why not? Joo, eiköhän se sählääminen tuu kuitenkin aika luonnostaan. Jaa. Invigorate. Increasing your anima. En mä nyt oikein keksinyt mitään muutakaan noista muuta kuin toi special finesse. Varmaan onnistun kuolemaan tässä aika pitkälti heti alussa, että let's get this shit show on the road. Mä en muista, käviks mä täällä alhaalla vai aika varmaan, että mä en käyn. Tuo on taas tommonen pomppiva perseereikä. Niin, mä vähän muistelinkin. Sitten se veti niinku kaksi putkea saman tien. Ei välttämättä olisi kannattanut uskoa mun taitoihin tässä tapauksessa. Varsinkin kun mä saman tien automaattisesti mälläisin itten, niin ne tikkaat alas ja band. Ugh. Jotenkin varmaan kannattaisi käyttää silloin tällöin. Jep! Jaa, näinkö tää taas nyt sit alkaa? No, laitetaan kalibraation piikkiin. Mä en kyllä ymmärrä, minkä logiikan mukaan niin nyt ei jäänyt tonne noin. Tekis koko ajan mieli sanoa sielut, mutta ei se oo sielut. Puhu mulle. Niin, siis mitä isompi leka tai mela tässä nyt sattuisi olemaan, niin se olisi parempi.
sopisi tähän systeemiin. Give me that forbidden shit. Se on kyllä totta. Mutta eikö se ole ihan normaali näissä striimeissä? Aika lyhyt. Mä ajattelin, että tää on ollut niinku vähän pidempi ekskursio. Mistäs mä menen kaikista fiksuuteen sinne ylös? Jos mä menen tuolta, niin mä juokseen niitä. Ihme kaverin ohi siitä. What? Mä en huomannut sitä seinää. Koska mä en kiinnittänyt huomiota siihen, että mä en muista miten nää toimii. Kiva olla tossa valikosjumissa. Vittu. Urpo, arvasit väärin. Miten helvetissä tää nyt taas meni? Check out my sick backflip. Okay. Sick backflip oli ilmeisesti oikein. Nice. Nurikabe tota arvostaa sick backflips. Missä haudoissa on vielä vinkkejä aina noin seiniin? Missä haudoissa? What? What? Niin. Haudois. Kiitos tästä. Don't. He don't did it. That absolute mad lad. Katsotaan ekaksi tuossakin Skeletal Varjous Septum. Toki pitäis kun mennä niinku tänne. Toi on varmaan se mihin mä tarvitsen sitä ovea. Voi pitäis mennä. Pitäis kun tsekata toi.
Gigantic Cauldron of Doom. Nice! Tää varmaan päättyy tosi hyvin. Onko tää menee vaan... Niin, tietysti. Well! I am not a smart man, niin sanotusti. Mä en tiedä, mihin mä kuvittelin, että toi oikein menis, mutta... Whatever. Great Fogre Key. Älä oo tommonen. Näitä vitun kusipäät. Koitin vähän niinku tiedustella tossa eikä, että minkälaista tuolla tarjolla oikein. Eikä, eikä ilmeisesti hirveän aktiivinen ole sen burstin kanssa, että... Täältä ei pääse suoraan. Tänään ei selkeästikään ole niin kuin yhtään hyvä alku. Odotin vielä oikein innolla, että pääsee striimaamaan Nioja. Näin se sitten menee. Onkohan mulla vieläkin niin, mutta otetaan päällä se options. Se. Keep watched movies. En mä oikein tiedä minkä takia mä näin tarpeellisesti vaihtaa sen manuaaliksi, mutta... I did. Tämä on niinku ei ikinä lopeta. Ei
vitun backflippas karkuun siitä. Bursty boys. Se on varmaan hyvä tilaisuus hyökätä. Ei se niin paha. Mä vaan ihan ymmärrän tuota logiikkaa, niin kuin, millä noin niin päättää. Joskus jatkaa noita kompoja, joskus ei. It's quite annoying. Jah, tossa on tuo tulta. Valtakunta hypystä. Totally not fucking worth it. Tykät on. Jesus Christ. Buffi lampais kauan. Mutta ainakin vielä päällä. Annittu sinua ihan totaalisesti unohtamaan tämän koko layoutin tässä. Mä unohdan tänne kokonaan, että tää on olemassa. Nyt toi yks perseen reikä tulee tuolta. Burn. Perish. Teleporttaa.
teleporttaa. Toivon, että mä olisin saanut ehkä vähän enemmän irti vielä tästä staggerista, mutta... Tullu ees lähellä. Ei mitään hätää. Koitin rikkoa tuohon helvetin targetingin ihan vaan sen, että mä saisin kerättyä noita eliksiirejä. Purstaa. Ei olisi pitänyt, ei olisi pitänyt, ei olisi pitänyt, ei olisi pitänyt, ei olisi pitänyt. Olisi pitänyt purstata ja pakittaa. Tän talon. Tää on kyllä aika monen talo joo, kyllä kieltämättä. Hidastaa kyllä ihan sikana movement speedia toi buffon. Purstaa! Ei. Nyt se sit tietysti kombotti siihen burstiin. Kolmari tässä vaiheessa tietää jo, että... En osaa sanoa. Hiaa! You are supposed to be my friend! Ja niin. Hirveesti huvita kurstaa sen, kun sä oot ihan siinä lähettyvillä. Mut sit jos mä oon taas liian kaukana, niin sit se, että jes, okay, mun pitää sit vaan niinku, silloin se vetää sitä pommihommaa, niin... Pitää vaan seisoskella ja ammuskella sitä nuolilla. Kyllä se sit tekee sen, tai se teleporttaa.
Loppus muu alku oikeastaan. Olis mä käyttänyt jotain niinku siis... Spessun olio. That sucks. Aika sneak, toi vetää noin tornaavet ja sitten teleporttaa niitten takana. Just väärä ajoitus. Väärin ajoitus. The worst timeline. Monstrar! Ei vittu! Ei riittänyt lama. Mä olin laittanut kaikki nuolet jonnekin helvettiin vai? Se alku meni kyllä niin hyvin, että se ei välttämättä tule enää ikinä tapahtumaan samalla tavalla. Enkä mä saa edes otettua boksista niitä. That's bad! Kuolkulla ihan yksin. Ois kiva, jos vois ammuskella. Mä onnistun. Millä vitulla mä vaihoin ton? I am not a smart man. Ah.
Ja tietysti sen Yokai Transformation tekee tommosen helvetimmosen tornadon. Kaikki oli nyt kiinni siitä, että ne nuolet loppu kesken, jos mä olisin ollut nuolia siinä lopussa, niin mä olisin voinut vaan himmailla kauempana. Mä vahingossa vaihoin ton tota Quick Itemin baarin. That's totally what I meant to do. Thanks! It's only game! Why you have to be mad? Mä en todellakaan tiedä, Ilja. Mä en todellakaan tiedä. Toi on kyllä siistiä. One of my favorite things. Ei voinu ees blokata. Beaten to death by Enendra. Ja sit meni toi Axen buffikin meni hukkaan tossa. Joo, explosions. That sucks. Ei mun noin pitänyt tehdä! Sitten niinku henkilö, niin... Burned to death.
Why is this allowed? I can't believe it. Paskin mahdollinen ajatus tulee stagger just siihen silloin, kun se meinaa vetää ton burstinsa. Olis pitänyt lyödä kerran ja väistää. Helppo se on aina näin jälkikäteen todeta. Koitin just Dark Souls lyödä tota, mä en siis R1:stä. Yllättäen mitään ei tapahtunut. Näin nopeasti mun aivot unohtaa, mitä mä oon tekemässä. Tää on muuten ihan, just huomasin, että ottaa muuten ihan sikana staggeria, silloin kun se vetelee noitten tolppien läpi. Onks toi jotain vettä tuolla noitten tolppien läpuolella? Ottaa jotain Vaterdamagia tai muuta vastaavaa siihen. Niin. Säikähdin, kun toi mun kirves rupes puhuu mulle. Just.
ilman kossa. Wake up attack. Aloin taas sähläämään viime metrillä. Ornat. I have no idea what you're talking about. Get me the fuck out of this mess. Please. Sit viittynyt tulla hoitamaan tätä asiaa silloin, kun sulla on joku merenneito vesielementaali. Tuo on ollut suorastaan niinku sulle suunniteltu bossitappelu. Story time! Toiu wakede, koitsu wa teki ja nai te koto da. Tuntuu siltä, että olisi pitänyt varmaan aikaisemmin hiffata toi elementaalin damage. Sitä kato oppi. Join our merry band of Chucklefox. Joukaa ja rasismia. Ehkä maksimissaan 50% joukaa ja tommat kohtelu. That woman was no samurai, but then who the hell was she? Well, with moves like that, she's someone you definitely don't want. You definitely want on your side, that's for sure. Anyway, at least we're done with Master Dozen's request, but let's not stop now. We need to find ourselves more spirit stones, but we need to stay sharp. I've got a feeling we're gonna need more trouble on the way. I'm counting on you, Hiri. Twista. Sure. Onks noin niinku ruutteja molemmat? Mä en tiedä mistä. Näillä ei vissiin mitään merkitystä, mutta se on vaan se Guardian Spirit, millä sillä on merkitystä. No niin, nyt rupeaa samaan noin dojo-hommiinkin. Ihan perkeleesti titteleitä.
takas onlineen, kiitos. Submission Dark Omens. Eki on submission. Mikä helvet? Blacksmith. 私も村正の名に恥じない刀鍛冶になるんだ。Doubts. Ja, vaikuttaa aika pitkälti samalta systeemiltä kuin ykkössäkin. Something special about making swords. No, valitettavasti mä en välitä pätkääkään sun miekoista. Tää on kyllä hirveesti tullut tuota itse forgeemista käytetty ikinä, se oli enemmäkseen temperöintiä ja refashionia, koska fashion on tärkeä. Vaikka ton Demon Saxon tehdään erinäköiseksi. Mutta mä kyllä haluun. Tää vois olla, näyttää vähän tommoselta niinku komediavasaralta. Tai jotain mitä niinku siis Harley Quinn voisi kantaa ehkä messissä. Mezurashii buki o mitsuketara, misete hoshii. Bonk. Matado. En tiedä vielä, kun en oo tsiikannu mitä kaikkea uutta paskaa mä sain tosta äsken. Mä niin, ja sit noit itselleenkin mukana tuli niitä prestige-hommia sun muita. Ability damage, sure. Niin on, niin on, noillekin on kaikille omat kategoriansa. Ungio. Shifted into the brute form more than a fixed number of times. Cool. Cool beans. Tässä on mun demon accent höpötykset. Do you hurt? Do you ache? Then curse your own sins for your pain. Vaikuttaa, niin vaikuttaako tää toinen ase, by the way, mun equipment loadiin? Mä en tiedä, koska mä en näe mun equipment loadia tietenkään tosta ruudusta. Tuolta näkee. Mua 91.7 equipment weight. Se ei vaikuta. Eli sama passe, mutta mä todennäköisesti saan kuitenkin vielä niinku mitä ikinä plussaa siinä, että sattuu olekaan.
Mä voin laittaa ton niinku läppähammerin tonne. Voiko mulla vaan yksi? Eikö mulla voi molemmat samaan aikaan. Ekkiä longbowt. Ja longbow on kyllä tosi huono ranged vaihtoehto meikäläiselle, koska mä en muista hetken minkähän helvetin kautta noin. Tai weapons. Longbow. Miks mä näin vähän tietoa näistä? Tässä pitäisi pystyä kuitenkin näkemään, että mitä, minkä mukaan tää skaalautuu. Mä oon näkeekö sä vastat niinku... Bow. Niin, se nyt hartin mukaan skaalautuu todennäköisesti noin bowlema. Eli minkä... Niin, mä haluaisin handcannonin. Koska mä todennäköisesti tuun vetämään tähän niinku siis stamina edellä koko hommaan, niin nekin pienet hetket, milloin sattuu käyttämään todennäköisesti pullaamisen tai muu vastaavaa, niin longbow olisi kaikista paras, kun se skaalautuu sitten parhaiten. It's a life drain ja pulsail. It's fine. Kaikki nää paskoja. No, nyt tulee parempi jourikikuiras. Jouriki, you're so fine, you're so fine, you blow my mind, jouriki. Mino Veterans Waste Guard. Mä en halua mitään on myy bonusta. Heirloom Greaves. Ne. Tääkin tulee niin perkeleesti kaikkea shittiä. Elemental damage 6%, kun mä en tietääkseni tee minkään näköistä elemental damagea, niin... Auto Grave Recovery. Ninjutsu Power. Lightning Resistance Extended. Niistäkin enemmän hyötyä kuin noista tosta Gordista. Mikähän se kun kolmas hyvä itemi. Mitä kantaa? No niin, nostaa vaan familiarity ja noin whetstoneit. Sure. Get bombed, nerds. Highest quality Damahagane. Joskus jossain vaiheessa, jos sattuu lopettamaan striimin silleen, että mä oon täällä menussa, niin mutta varmaan striimin ulkopuolella vähän askarilla paskarilla sit noit kaiken maailman itemeet. Mä en altista teitä silleen, että mä rupeen tässä niitä askartelemaan ja ihmettelemään. Laittanut kaikki mun... What? 13 nuolta on maksimi. 8 parempia nuolia. No, oliks tää nyt sit brute? Mistä mä näen? Eikö niin tossahan se lu... Minähän se lukee satana listassa suoraan sen nimen vieressä. Joo, se on Brute. Mä oletan, että mä haluan käyttää tuota Brutea kyllä. Eikä oo mitään.
mitään muuta kuin tuo Mad Spinneri. Saisinko mä jonkun parryn tuotto josta? En tii, katsotaan. Way of the Warrior Novice. But you are self-taught. It's true. Ninjutsu ehkä maksimissain mä uskon, että mä niinku Omnio linjalle lähden testailemaan, koska se on niinku ihan absoluuttisesti väärässä päässä sitä mun skill-triitä, mitä mä oon tässä vetän. Are you gonna bully me? I know. Oi, täällä on talvi. Onks mun pakko nyt käyttää sen ilmeisesti? Ilmeisesti. Se mä saan jotain disgusting sword skillejä. Menikö se automaattisesti? Ei. Ei varmaan sen tekee, koska mulla on akse Tris. What the fuck? Se mä laittanut sitä. Oh, on se wooden sword, what? Kyllä teoriassa voin olla ihan hauska laittaa tota toi. Ihan miekkabildi ja sitten transmutata kaikki näyttämään tuolta semmoset bokkenilta silleen, että sä hakkaat jengiä puumiekalla tuohon. Tos voin olla aika hauskaa. Mutta olin valinnut tieni. We are on the path of the axe. Siistii. Oliko se oikeesti ainoa siellä? Oi. Lame! Sure, come hang out. Tervetuloa mun Animal Crossing-taloon. Mä ajattelin, että voiko tää kattoo Nio 1 videot. Ei voi. Valitettavasti. Ne on totta Anime Crossing aika osuus paremmin. Recommended level 21. Recommended level 20. Mut mä oon käynyt sen jo. En, koska siinä ei ottaa tickmarkia. I do remember the village where we first met. Most likely some joikai. Joukai! Ja
nyt mulla ei ole kahta asetta selässä, kun mulla on molemmat samaan luokkaan. Pelkästään yksi niistä on näkyvissä. Mikä nosti mun... Activate Special Effects. Okei, se on stamina vielä, mikä tiputtaa tota mun encumbranceja. Eli staminaa, siis toisin sanoen. Mites toi mun... Usable items homma. Cool. Mä sitä nyt käytä, kun se on 2 000 kuitenkaan pääse yhtään mihinkään. Ninja slots, ninja skill pointtia. Voin käyttää... kai mä käytän noin, kun ehkä siellä on jotain passiiviskillejä, mitä käyttää. Joo, meni tarkoituksella muutella sen, koska mä yskin äsken, mutta sit mä en laittanut sitä takaisin, ja sit mä vaan ihmettelin täällä itekseni. I'm not smart. Mut niin, meillä siis saa ladattua tuota Amritaania Spirit Stoneilla. Mikä voisi teoriassa olla kyllä ihan kätevää, mutta en mä usko, että mulla on hirveästi luppuaikaa tappelusta aikana ruveta käyttelemään niitä. Ja sit mä ihmettelin tota skill treeitä tossa noin ja kattelin, että varmaan mikä on silleen sopivia tähän buildiin. Catball! Why are you so mad? Kerkisikö se kannibalisoida kaverinsa vai syntyisi kovin iso? Sitä nyt joku helvetin Endurance rondi. Okay. Mä vihaan näitä. Catball, save me. Ah.
mä arvasin. Fuck off. Ei se aikaisemmin tota tehnyt. Hautakivet. Easy. Catballkin jäi henkeen. Easy game, easy life. We did it. Tuli selkeästi tommonen, että niinku, ootko sisäistänyt kaikki nuo viholliset tähän mennessä. Thanks! Told him that the only yokai left was that strange cat thing that looked like a steamed bun, but I imagine he won't keep the villager from returning. Here from resting ground. Mitä? We'll delete it. Okei, okay, mä välttämättä haluan deletoidakaan niitä. Shoal Core Seeker. Tervetuloa takaisin tähän valikkoon. Me ei äsken selkeästikään oltu tarpeeksi kauan tässä. Shiftling. Demonic Destruction, Guardian Bond. Requires a certain amount of astral wisdom. Niinpä tietysti. Jee, no toi kai sit. Lumberchop corner. When your health drops to 30% or lower, receive damage and reduce by 15%. Ei huono. Lumberchop tuo näyttää kyllä niin saatana hitaalta, että... Tuo olisi niinku parry. Onkohan haistaa se parry? Otetaan se. Voin ehkä paremmin treidailla niitä isompien vihollisten kanssa. Tu, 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 tu.
Joo, en mä kyllä halua vaihtaa tota. Voin laittaa ton Oakhammerin tilalle ton Andy taakse, mutta Demon Sax kyllä pysyy paikallaan. Sehän oli nopee. Mutta tää oli myös submission. Merchandise with Mr. Master Dawson regular has gone missing, jada jada jada. Cool. Onks tääkin taas kenttä, missä mä oon aikaisemmin ollut jo vai? Ready jutsu. Bank. Enkä saa vieläkään sille isolla. No ei pitänyt sinne mennä, mä katsoin, että tuolla se ready jutsu. Cool. Is it locked from the other side? Must it be opened from the other side? It must. Hello from the other side. Hyvä idea. Sehän pelaa tätä kuin meikäläinen. Kirveellä koko ajan stamina nollassa. Voin kertoa sulle bandiitti monen tunnin kokemuksella. Se ei ole hirveen hyvä idea. Pitäisikö se oikeesti vaihtelemaan jotain bouta sun? Burning oil jar. Tässä pitäisikö varmaan on ihan fiksua käyttää noita consumableja silloin tällöin, koska varmaan ykkösen lopussakin mulla oli niinku koko inventori täys kamaa, mitä mä en ole ikinä edes käyttänyt. Don't care. Come at my choke point, nerds. No mielelläni en kyllä, mutta... Enkä mä myöskään kyllä halua olla woolia, että... Get the fuck away from there! Joo. Varmaan pelityylisesti lähimpänä, joo. Koska Liam on varmaan paras niistä pelaamaan videopelejä.
Hyvä meininki. Ringi alkaa tulee taas. Vistaa ikkunasta. You seem to be alone. Voin mennä gangbangitappeluun tai sitten mä voin mennä tonne joukaitappeluun. Mä en tiedä kumpi näistä kuulostaa tällä hetkellä huonommalta idealta, mutta... Hävät juu. Hitaasti ja rauhallisesti. Mikä sellainen mölli sieltä sitten spavanautuu? Semmonen mölli. Joo, pitäis tossakin niinku... Pitää koittaa olla huomattavasti niinku aggressiivisempi näiden hyökkäyksien kanssa. Jotenkin tuntuu, että mä koko aika himmailen tässä ja annan niitä tehdä se ensimmäisen liikkeen ja sit niinku todennäköisesti minimissään otan aina sen yhden hitin jo pelkästään niinku siinä, että mä treidaan niiden kanssa. Tässä koittaa mennä aktiivisemmin vaan. Ottaa se oma ensimmäinen vuoro siinä. Katso, kun pistää kerryytyy nopeampaa. What the fuck? Onneksi mun spidey sense tingled. Se on vähän huono treidata Crabbin kanssa. Fuck, buddy. Sä oot Nio ykkösestä, mä tiedän miten sä teet. Se on kyllä totta. Mun pitäis koettaa olla tyhmempi. En ruvennut kaipaamaan niitä ykkösestä, mutta jotenkin mä tuntuu, että ykkösestä niillä oli huomattavasti enemmän superarmoria. Tai... You fucking kidding me? Mikä vitun? Taas oli jostain kumman syystä Last of Us 2 mielessä, mä rupesin koittaa kerätä ite meitä. Mä veikkaan kyllä, että niillä on ihan yhtä paljon superarmoria tässä kuin mitä niillä on ykkössäkin, mutta ykkössä mä pelasin kusarikamalla, niin veikkaan, että näitten kahden välinen stagger-potentiaali on vähän eri. Yeah.
hittat som ages. Nice. Om nom nom mages looks. No eiks noista... No kyllä ainakin ne kierrätti jo sen itseasiassa ne tengut. Mut mä tiedän, mä oon ihan varma, että ne kierrättää ne tengut. Ne ihme lintu... priistit. Aivan 100% varmasti kierrättää niitä. No doubt. Niistä mä en tykännyt yhtään ykkösessä. At all. The worst. 0-10. Would not bang. Ei jatkoa. Tänne ei mitään fiksumpaa. Hei. You're still here. Catball! Hei, rupesin lukea chattia taas. Ennen kuin vihollinen on kuollut. Koska mä luulin, että se kuoli. Nää rage weaponit on kyllä aika kovia. Katsotaan kuinka hyvä handcannoni tulee olemaan. Skaalautuu suoraan staminan mukaan. It's gonna be good. Haluaisi mennä tonne? Question mark. Jätkä on pelannut kodin selkeästi. Niinhän taisi olla, joo. Vaan unohdin ihan. You got smithing text, demon's axe. Okei, kuulostaa hyvältä. Niinhän ne oli. Mä oon vaan unohtanut tota aseista, että ne oli hyviä. Koska kuitenkin niinku siitä mun Nio-pelaamisesta on aika kauan jo. 2017. Aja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 j
left. Which is nice. Kato se saatu. Pakemma. What? Onks toi Krabi? Ja goddamn right. Ja sori, mä laitan sen kyllä tuohon Twisterin tilalle. Eihän mun tarvii olla kuitenkaan niinku yokai moodissa, että mä oon käyttää. Ei. Mä oon käyttää sitä niinku siis yokai skillinä. True. That's not what I meant. Capo.
Nyt äkkiä sen, mikäli bossi nyt olikaan siellä, kun mua on Catball-messissa. En lo. Olin näin lähellä tota shrinea, sit mä käännyin ja menin ihan toiseen suuntaan. Pelimiehen valinta. Sillä oli paljon HP:t. One off, if not the best. Mitäs paskaa sieltä nyt tulee? What's up? Hei, kato! Mistä me just puhuttiin? Siellä se... Theon Jäger siellä nauraskeli partaansa. En mä tiedä, onko sulla partaa, mutta mä kuvittelin, että sä nauraskelet partaa siellä. Just samaan aikaan, kun mä puhun siitä, kuinka vähän mä haluan tapella noita vastaan. Nyt mulla ei ole catballia. Vaikka. Kuhan, että mun partaa on tuon nauraskelemaan. That's rude. Ainakin tänäänkin tuli, Imgurissa tuli vastaan, että niin, sä voit tsiikata Twitterissä, mihin kaiken näköisiin listoihin sut on lisätty. Piti tarkastaa siellä, niin... No okei, mut on lisätty myös Shadowrunners-listaan jostain kumman syystä. Mä en tietääkseni hirveästi Shadowrunnista Twitterissä höpöttänyt, mutta... I'll take it. Ja sit on, Users with beards. Can confirm. I am quite fucking bearded. Tengu! Rabbleröidästä. Meneekö toi ovi kiinni automaattisesti, kun toi tappelu alkaa? Menee. This.
Jossain vaiheessa pitää kanssa koittaa löytää semmonen nopea submissio, niin mitä runataan, että voi kerätä noita eliksiirejä ton varastoon. Tämä pitkä tuo range yhtäkkiä meni. Shit, ne ei vaan niinku lopettaa. Niin, mutta eikö se Koraman basarihommat käytössä suolaa? No ei luulisi olevan kyllä meikäläisen kohdalla suolaa olevan mikään ongelma, mutta siis... Ehkä mä en vedä tuota buffia. Koska se hidastaa mun liikehdintää. Pellistä ei näy siellä kaikille käyttäjille. Ihan eri juttu. Aika helvetin hyvä ajatus kyllä tuolla sun kysymyksellä, niin kuin, että mitä vihollisista et haluaisi nähdä takas tässä näin. Chadam kuin tilauksesta. Kiers Atengu. Huono ihminen. Ootko nelinpelin Discordissa, mä voin bännätä sut sieltä. Ei nyt sentään. Still no sign of the merchant. Someone will be along with your reward shortly. Toki vois varmaan olla ihan siisti skilli, mutta ei oo enää. Kakkakorneri on poistettu. Siitä tuli liian meemi. Jengi rupes haluamaan olla siellä kakkakornerissa. Se menetti tarkoituksensa. Only available in feral form. Perralla. Reckless Slice. En edelleenkään halusta.
Toi hyvä, että lukee vaan niinku siis for certain skills. Mä just mietin, että niinku lukee, että for certain skills, mutta saako niitä listattua mistään, mikä on ne certain skills. Saa. Okei, okay, fun. Se on hyvä, että Final Blow. Final Blow ja Grapplekin kuuluu siihen. Kiipuusikin kuuluu siihen. Nice. Naisu. Vaikka nyt mä en kyllä nyt tän 20 minuutin sisään rupee vetää tätä tehtävää uudestaan, että vaikka ranata tuon uudestaan, kun ne muutakaan keksi. Sitten mä voisin kyllä lopetella tällä illalla, Dash. Mä voisin vähän askerella paskerella siellä Blacksmithillä noita juttuja ja katsoa minkälaisen, mikä olisi hyvä. Mitä mä saisin aikaan. Sitten koettais tähdätä vaikka jonkinnäköisen elementaalidamagen tai muun vastaavaa. Okei, nyt mä saan level upin, jos mä käytän niitä juduja. On mun ninjaloksejakin. Ja omnomnomlokseja. Small spirit. Nähän riittää, jos mä käytän ne. Nice. Niin, olihan siellä jotain sitä Demon X dingalingiinkin oli siellä. Ehkä se Demon X Forger hyödyttää mua tässä. Maybe. It's a possibility. Mä katso taas killiä, että mä voisin ymmärtää, mitä ne on puhunut. Jos taas Dark Souls, niin se olisi todennäköisesti sormus, mutta Dark Souls. Miksi teit sen? Näytä sille catball. Vaabi, please. How do I speak yokai? Nyt mulla ei oo niin, hetki, no mulla se range attack vielä tälleenkin. It was a bad timing. Purstaa Urpo. Miten vitus se väisti tuon? Mulla on pienellä olankohautuksella se väisti sen koko seti. Mitä ne arvat? Tai kai se olisi pitänyt arvata. Toi kyllä niinku hakeutuu ihan saatana kauas. You done good horse. I done goofed. Fuck! Te hubris.
Damn it. Sitten vetää vaan, vetää Super Saiyanit. Tästä pienestä tyrkistä, mikä on tekee, että laitan muuten takas. Mut. Only it's only game. Why you have to be mad? Dead. Tämä taas kaatui siihen, että se mun ajatäkki meni ton pikkukaverin yli. Nyt menee. Se on mentävä. Thank you.
räjähdä. En voi hyvin. Sentään väistää sieltä, kun se meni supersarjana. En osannut väistää tuota vitun. En ajatellut, että se vetää sen kaksi kertaa putkeen. This is ridiculous. Nyt menee. Nyt oli täydellinen spacing muuten kanssa. Jos mä en ehkä sählää niiden pallojen kanssa. Raatamajuri! Send help. Hyvin kyllä hakeutuu vaan. Taskete! Just se, mitä mä tarvitsin tähän näin. Täydellinen ajoitus. Kolme kuukautta on aika paljon.
Toi ei välttämättä toimi toi kräbääminen kuitenkaan kaikkiin vihollisiin. Silti se ainakin vaikuttaa. Ninja. Smoke bomb. Veikkaan, että smoke bomb nyt ei välttämättä oo. Tai kerran. Ei ole paljon muutakaan fiksuja ideoita on. Ehkä mä voin vedellä jotain ninja vanishia jossain vaiheessa. Anima! Anima! Mä rupesin miettimään, etteikö täällä pystynyt mukaan leveloimaan täällä, mutta se olikin tuolla valikon kautta. No, kohta kun... No itse asiassa mä saan tonkin levelin tossa noin. Meidän saan ton staminan 20, niin sit mä voin ruveta varmaan harkitsemaan jonkun muun... nostamista snadisti, tai... Mä oon päätänyt... Fuckem. Kaikki pelkkää stamina. Niin. Strengthiäkin voisi ottaa ehkä vähän lisää. Sieltä tulee kuitenkin niinku siis... No ei, mulla ei, tällä hetkellä ei oo varmaan mitään syytä buffata strengthiä, koska ainoa syy, mikä niinku buffaisi strengthiä on... painavamman armorin pitäminen. Eikä ole tullut vastaan vielä painavimpia armoreita. Eikä mulla ollut mitään tossa. Niin, mutta ei mulla tällä hetkellä ole mitään armoria, mikä vaatisi 20 strengthia tai 15 strengthia. Lääkkö lomaan stressaa mistään tulevaisuuden Mika-ongelmista. Onks toi uudempi Demon X parempi kuin mun vanhempi Demon X? Ei. Ei millään mittarilla. Bone Pile Spia. Shock Troop. Noo, se on kiva kuitenkin löytää tätä itemiä, vaikka niille ei olekaan mitään käyttöä, koska sit sä voit käyttää niitä passionissa. Se on kiva. No, Ronin's faceplate. Melee key consumption miinusta. Erlym Elmet. Toughness tipahtaa versus paralaisessa nousee vähän. Fuck him. Nope. All of my nope. Okei, toi on parempi. Paitsi toughnessin. No se tippuu vaan kahdella. Kaikki muut tatsit on kyllä parempi. Knight Rider. Ei oo tullu ainakaan vielä niin paljon enemmän tandemagia kavereita, että jaksaisin vai vaatua. Kiire cover plus 5. Kyllä mieluummin kuin paralysis resistance. Kyllä! Pitää paikkansa. Mä menen todennäköisesti streamin jälkeen tuonne Blacksmithille leikkimään noita juttujen kanssa, että todennäköisesti hahmo ei näytä yhtään samalta kuin viimeksi näitte.
ja katsoa. Mulla on vähän semmonen niinku fiilis, että periaatteessa vois kyllä niinku vaan transmuutata kaikki noi kamat siltä, että noi ei. Silleen vetelee periaatteessa silleen niinku barbaarimeeningillä siellä mun mielestä osaka tyyliksi. Pelkästään jotkut helvetin, vaikka ne tick-pantsut jalkaa, mikä mulla on siinä alussa, ja sit ei mitään muuta armoria ollenkaan, ja sit vetelee tommosen kahden käden kirveen kanssa siellä. Vois kyllä meikäläisen mielestä sopii tohon noin, mutta Tos on kyllä kieltämättä paljon kylpytakkejakin. Ainakin ykkössä oli helvetin niitä kylpytakkeja silloin, kun saat niitä, mä en muista oliko se tactician vai strategian kamoja vai mitä ne oli, mutta ne oli kyllä aika tiukkoja kylpytakkeja. Kyllä niin. Se on huomisen Mikan, itse asiassa se on tän päivän Mikan ja huomisen katsojan ongelma. Mä menen syömään ja sit mä menen askartelemaan. Anyways, nelipeli.com, siellä se Discordin linkkikin on. Tulkaa sinne ja ilmoittakaa itsestäni, että mä voin bännätä teet sieltä.